Joo, arvoisat valtuutetut, arvoisat naiset ja herrat. Tässä tuli edellisessä puheenvuorossa sanottu, että tämä on tosiaankin tämä juhlavuoden viimeinen sen ampujien yhteinen tilaisuus tältä vuodelta. Ja olen iloinen, että niin moni on paikalla täällä. Mennyt vuosi on tietysti oli toiminnaltaan aika laillakin vilkas monessakin suhteessa. Oli hyviä ja vähän ikäviäkin asioita. Ikävistä asioista täytyy aina jollain lailla kuitenkin selvitä. Mutta otetaan, lähdetään nyt urheilullisista asioista. Mikä oikeastaan ilahdutti meitä laitoksessa oli se, että Vierumäellä oli 3 isot kisat. Omat ilma-aseammun SM-kisat ja 2 kansainväliset kisat oli tämä 25 metrin pistooli Walter Cup-kilpailut ja sitten oli Riippuomaalin MM-kisat. Tästä viime mainitusta on kansainvälisessä lehdessä hyvin positiivinen ja kiitokset kertova pieni juttu ja kirjoitus. Haluan oikeastaan hallituksen puolesta tässä tilaisuudessa myös kiittää niitä kaikkia henkilöitä, jotka tekivät nämä 3 kisaa onnistuneeksi. Se on meille arvokas juttu, että se Vierumäki on ja että saadaan sinne niitä kilpailuita, koska tällaisia paikkoja ei kovin montaa näköjään ole Euroopassa. Kun Walter Cup-kilpailuissa oli mukana nämä kansainväliset joukkueet, niin ruotsalaiset ja saksalaiset sanoivat, että haluaa tänne tulla treenaamaan, koska täällä on kaikki oheispalvelut. Tässä ei tarvitse lähteä Lahteen syömään tai jotain muuta tekemään. Voi ampua tämän lenkillä saunassa ja asua mökeissä ja käydä vaikka joraamassa, tanssimassa. Kaikki palvelut ja kaikki mahdolliset on Vierumäellä yhdessä ja samassa paikassa. Sitten kansainväliset kilpailut on alkanut ja näissä maailmankupin kilpailuissa meillä nyt on ollut jo menestystäkin. Ja ensi vuoden alusta alkaa sitten kilpailut olympiapaikoista näiden ilma-aseiden kisojen ja MM-kisojen ohella. Että paljon on oikeastaan ohjelmaa ihan lähitulevaisuudessa. Nyt kaikissa meidän ISSF:n lajeissa meillä on päävalmentaja ja liittotalous on kunnossa ja intoa on, niin pitäisi kaikki pullat olla hyvin puunissa. Mutta tässä tuli jo esille, että on tietysti mustiakin pilviä taivaalla. Täällä tarkoitan lähinnä tätä aselakiehdotusta, joka on työn alla eduskunnassa. Se on tosiaankin työllistänyt liiton toimihenkilöitä ja hallitusta todella paljon ja alleviivaan sen todella paljon. Mutta tämän kokouksen pääaihe tietysti on vahvistaa toiminta ensi vuodelle ja samoin talous. Budjetista voitaisiin sanoa sen verran, että tulopuoli perustuu menneen vuoden tietoon ja tulevan vuoden arvioon ja vähän tiedetäänkin jo, missä suurin piirtein liikutaan, eli noin 100 000 lisäykseen näissä avustuksissa. Tämä on niin kuin liike-elämässäkin, että pitää, kun budjetti tehdään, se pitää arvioida eri mahdollisuudet ottaa huomioon ja sen perusteella tehdä. Mikäli tulopuoli ei tule täyttämään, niin silloin hallitus tietysti tekee menopuolella toisenlaiset ratkaisut ja muutokset. Toivottavasti ei tarvitse. Tämä toimintasuunnitelma seuraa menneiden vuosien esitystapaa ja sitä käydään täällä sitten läpi. Näin mennään eteenpäin ja voidaan ehkä sanoa, että tuossa Tuokiossa on sitten ilma-aseiden EM-kisat ja
painonnistokilpailut ovat sitten heinäkesäkuun vaihteessa. Ja tähtäin tietysti kaikkein korkeimmalla on olympiakisat vuonna 12 Lontoossa. Onhan tässä toki välissä sitten näiden muiden lajien arvokisat ennen kisoja myöden. Ensi vuonna elokuussa on sitten Vierumäellä kaikkien lajien nuorten pohjoismaiden mestaruuskilpailut. Ja mä toivoisin tietysti ja uskon myöskin, että me saadaan sitä reilusta taukoa väkeä ja saadaan viedeksi ne kilpailut läpi. Koska se on pieni semmoinen treeni tai kenraaliharjoitus, kun vuonna 2012 on sitten Suomen vuoro pitää ilma-aseiden EM-kisat. Se on nyt kiertänyt sitten EM-kisat Pohjoismaat, että 10 on Norjassa, 12 on Suomessa ja 13 on Tanskassa. Näin mennään tässä asiassa eteenpäin. Sitten tähän Pohjoismaiden mestaruuskilpailun yhteyteen tulee aina se, että Suomessa järjestämme kansainväliset tuomarikurssit keväällä 2010. Lajikohtaiset tuomarikurssit on maaliskuun lopulla ja elektronisten taulujen kurssit on huhtikuun lopulla. Nämä sillä varauksella, että nämä lyödään lukkoon huomenna, kun on tämä Pohjoismaiden ampumakokous. Toivoisin, että näihin osallistuu niin moni kuin mahdollista ja edellyttää tietysti, että on tuo kansallinen ylituomarikortti kunnossa. Sitten ampuhanke ja ampumakorttiasia, se menee lujaa voittia eteenpäin. Se voi olla meille tässä tilanteessa, se onkin uudistuksen yhteydessä hyvä asia. Tässä nyt on näitä asioita, jotka osa on menneitä, osa on tulevia ja toivotan teille tervetulleeksi ja hyvää.